PV-spalla on tarjolla montaa erilaista kylpypaljua, joista yksi on suunnattu suoraan tee se itse -henkilölle. Näillä pärjää ja saadaan hyvä jälki aikaiseksi. Puukko sitten, millä vielä poistetaan nuo läpivientireikien purseet, niin silloin kaikki hoituu näppärästi. Se on oikeastaan tulia ja vettä vaille valmista. Nyt meillä on tulet ollut täällä 4 tuntia ja vesi rupeaa olemaan kylpylämmintä, että ei muuta kuin nauttimaan. Parhaimmillaan tänne mahtuu 7-8 henkeä ja ehkäpä jopa 9, jos käyttää Rexonaa.